Digitaalinen maailma muuttaa yritysten ja yhteisöjen toimintamalleja kovalla kädellä. On luotava uusia strategioita ja pysyttävä mukana kiihtyvällä tahdilla muuttuvassa bisnesympäristössä. Koko organisaatio on saatava mukaan toteuttamaan muutoksia ja uudistamaan yrityksen toimintamalleja. Triple Win on kansainvälinen organisaatio, joka tuntee asiakkaidensa tilanteet hyvin. Olemme keskittyneet strategian toimeenpanoon ja muutoksen läpivientiin ja erityisesti asiakaskokemuksen kehittämiseen. Triple Win on tuonut markkinoille uudenlaisen pilvipalvelun ratkaisemaan strategian toimeenpanon haasteet. Ratkaisu on nimeltään NOA. NOAan voit viedä yrityksen tärkeimmät strategiset tavoitteet läpinäkyvästi ja kutsua mukaan henkilöt eri puolilta organisaatiota, kaikilta organisaation tasoilta. NOAssa seuranta on vaivatonta. Saat koko ajan näkymän meneillään oleviin tehtäviin ja näet tehtävien toteutumisasteen. Osallistuminen strategian toimeenpanoon NOAn avulla on palkitsevaa. Osallistuja saa pisteitä aktiivisuudestaan ja kyvystään ottaa muut mukaan toteuttamaan tehtäviä. NOA on aivan uudenlainen pilvipalvelu, joka vie strategian toimeenpanon kokonaan uudelle tasolle. NOA. Kehittämisen uusi ulottuvuus.